No niin, hyvää iltaa kaikille taas. Winterkar jatkuu ja nyt täällä on yö. Niin tähän alkuun katsotaan nyt telkkaria hetki. Katsotaan, jos saatais tuo unipalkki nousemaan sen verran, että päästään unille. Olikohan mulla muuten se yksi moni päällä täällä. On tämä Hivi Speakers, joo. Niin kuin kuulette, passo raikkaa. No tuo riittää varmaan tuin. Ja mitä tänään luvassa, niin en oo vielä oikeastaan miettinyt. Se tuossa matkan varrella selvii. Miten on näin paljon kusta? Kahtokaa nyt. Välillä on niinku ruikkaisu, sen on huomannut, mutta täällä on niinku lattia ihan täynnä kusta. On niinku sängystä niinku tullut tänne toiseen seinään asti kuseet. Joo, en tiedä onko täällä joku lehmästä ollut sisällä yötä. Oikeesti niinku lehmä. Tästä meikäläinen kussa on niinku yöllä niinku kaikki läpi. Yhtään niinku pidättele. Okei, sitten katsotaanpa nyt tilanne mikä täällä on. Aiko aini niin täällä jää tämä, niin täällä on vielä päiväkin tai yö siis. Kaksi vasta kello, joo kekka ei soittanut. Nämä pelit piti laittaa takaisin päin, kun ne irtos. Ui saamarin saaminen, lankit tän kaikki, joo tänne on paha homma. Valtaisiko vaan niinku vaan ressiin ryypätä kaikki niin huolet pois. Penkikki, täällä on niinku joo. Oi perse, mennäänpä äkkiä vielä nukkumaan, otetaan tuolla modilla tuo yö pois. No kivempi tuossa liikkoa, eli paitsi kun on vähän valoja ees. No krapulla tuli yhdestä kaljasta, jes! Jihaa, kyllä! Ei saakeli. No, pakko nyt tähän jotain peltiä laittaa kiinni, mitä hitto tässä aikäi. Täältä ei niinku muistin mukaan nyt leimaa vaikuta nuo rutuut. Ne juurikkaan tainnut vaikuttaa. Ei. Missä on potlitti muuten? Tää takakontti puuttuu. Mihän otin sen viimeksi, mutta näkö jäi ottana. Tästä mä huomaan, missä se on. No, täältä se saa nyt takaisin otettua. Mä potlitti on siinä. Mä se on tänne asti lentänyt sitten. Tämä osa on ottanut vähän kyllä damaakin, kun tämä on näin rutussa. Kahtokaa nyt tää. Laitetaan tähän kiinni, niin pikkusen se irvistää sieltä kyllä. Mutta ei tuo nyt niin vakavaa ole, mitä voisi luulla. No sitten pitäisi se työkalupakki löytää, se on tuolla renkaalla näköjään sitten hienosti. Avataanpa se taas sitten. Joo, ne hyvin nousi rengas ilmaa, aika kestävä paketti jo. Ei, otin väärän avaimenkin käteen vahingossa. Noin. Eikö mitään? Ei, ne on, näyttö on kiinni, mutta se on niin rutussa, niin se, joo. Eikö mitään? No nytte. Se on vaan tuo peruspuki, katsotaan niin kuin nähtiin tuokin AMP-to kylttiin ilmassa tuossa. Haha, joo. Tältä ei niinku näe esätä. Vaan on tuo pieni murhe tämä, mutta itsepä aiheutettu. Tuosta näkee sisällekin, että mitä tuolla sisällä on, niin ei tarvi oikeastaan niinku vähän avata vaan tuota, niin voi varastaa tuon vahvistimen tuolta. Täältähän sitä niinku ei näe täältä. Paras vaan tulee katsomaan, että joo, tuossa niinku näköjään tämmöinen pöllön silmä, tuosta katsotaan mitä ryöstettää. Sitten pitäisi ovet laittaa, vaan laitetaan, kun nyt tuli soitto. No ei. Ei helvetistään kiinnosta yhtään nyt paskakeikka kyllä. Kuitenkin nyt rahaa on enemmän kuin tarvittaan periaatteessa. Joukki olisi voinut soittaa kyllä tuossa äsken. Harmittaa, kun se on jäänyt jälkeen se tarinapuoli. Eikö vaan sitten nämä kiinni. Noin. Kyllä laitanko mä tuota alhaalta? Tuli ajatus katko laittoi joo. Joo tosiaan ne fenderit laitetaan sitten myöhemmin, tätä ei ole pakko laittaa tällä kertaa. Ja
sitten ärsyttää tämä, kun tämä putki nyt tippuu, tuo tankki varsinkin, on vaikea laittaa takaisin. Tuo on vähän ärsyttää, mutta meidän pitää nyt lähteä kaupalla hakemaan ainakin autoakku. Onpa nyt toki tullut aika paljon sisälle päin, tuo ei hitto, kun se on rullalla tuo. Mä en tiedä, että mä osaan mennä tänne kiinni. Mä en tiedä, miten mä saan tämän kiinni. Kukaan niin kuin viisas tietää ja kertoo mulle. Niin mitä helvettiä, kahtokaa nyt. Mä osaan mennä millään kiinni. Niin tulee niin tälleen päin. Niin tälleen. Se ei mene vaan kiinni. Tämä niin tulee tänne niin runkoon, tämä tulee. En tiedä niin oikeesti, miksi toi niin ei mene kiinni. Tuo paska tippuu mapin läpi vai? Hei. Mitä? Minnekä se nyt katos? Vittu, kun se nyt heikottaakin meikäläistä samalla. Tiedätte tunteen, kun verensokeet laskee, niin ärsyttävää tunne. Se vaan niinku katos nyt se paska. Ihan oikeesti nyt. Tuota autoa nostin tahalle, jos olisi... No tuolta se tuli jostain. Kato, perkele. Joo, se auto söi se. No tämä nyt ei mene kiinni, niin hei. Noni, keltä pääsi pieru, Nyt päästään lähtemään. Vihdoinkin. Laitetaan tämä äkkiä kiinni ja lähdetään pois. Mutta tosiaan se nyt se heikottaa, vaikka on syönyt, en tiedä minkä takia. Mä tärinä on päällä koko ajan. Kädet tärisee semmoinen outo olo. Noin. Tarviiko mitään muuta kylältä? Ei varmaan tarvi. Se akku on tosi tärkeä, kun me pitää sähköt laittamaan kohta puoliin tuossa kiinni. Se akku on tavallaan sähköelä, on se keskipiste aika suurimman osa siinä. Laitetaan tästä laiturin kautta tuonne. Ja noin! Et käännetään takaisin. Joo, katsotaan, että se on, päästään kylälle, niin... Mitä tarttuu kaupalta matkaan, vai tarttuuko yhtään mittaa akun lisäksi? Ikkuja pitää kyllä rikkoa, eikö ensi kokka mulla tulee tuo kimalainen silmä sitten. Ja kappas vahaan, kuka saapui kylälle? Perärven kovin jätkä. Jaa, täällä on suskikki oottamassa, no niin, tuletko hiasin kyyttiin? Tuleeko kyyttiin? On jännä, että se nyt täällä oottaa, kun mä en tule niinku tänne sitä varten, kun mä tulen sitä varten satsumalla. Tukka, kaikki tukka ja kaikki vissä ei oo täällä. Moro, moro! Mitä kuuluu? Mennäänkö saunomaan vai? Tuolla olisi niinku tuo kylän sauna lämmin. Käytäänkö me siellä niinku vähän... ...esemässä vai? Sport style. Ski champions. Onko se joku laskettelijatyyppi vai? Mäkin hyppäin. No anna suukko nui. Oi oi oi. On toinen sitä. Antaa toisenkin suukko. Kahtokaa nyt. Oi oi oi. Pääsitte itekin kahtomaan. Kun on tuossa GoPro tuossa... 90-luvun GoPro on mun huulessa kiinni. Tää tossa niinku sieraamme nenän alla tuossa. Näette livenä, kun mä pussaan tätä. No niin, kato nyt tänne päin, No ei sitten, ei sitten. Tuli ujous, kun mä kerron, että mulla on nahatus päälle. Mikä sinut tänne kirkon kylälle lennätti? Optimismi ja haave tänne lennättiin Fleetarin sanoen. Eli, nui ja sit tarvittain, se grillihiili piti, mutta joo. Meidän pitää nyt ostaa grillihiili alusta asti, mutta aina unohtunut. Ei muuta kuin kiitos ja hellu rei. Joo, kiitoksia vaan sinnekin. Mitäs tei muuten nyt tässä tiistaina? Onko kauppa käynyt? Tuossa kuuluu niin nainen tuossa ovessa. Onko joku sisään heittää vai mikä hitto? Onko sun tyttö vai mikä sillä on? Näyttää mut aika hirveelle. Että jos toi joku sisään heittää, niin katsotaan äkkiä potkasta pellulle, että ei... Enempää karkuta asiakkaita pihalle tuo. Ja mitä etenkin näin tuli, menisin kai tuoda takaisin saman tien. Hei, Turokin tuolla veti. Tätä on pari maitoa tästä, kun heikottaa. Maitoa. No ja sitten vielä toinen maito. Sokeri sä voit laittaa takaisin hyllyyn, mä oon maksanut sen, mutta voit laittaa takaisin, meikä maksaa. Sitten pelikoneeseen 25 markkaa. Tällä pojalla saadaan niinku tuurilla takaisin jotain.
Vaikka nyt ei oo välillä vaikka vieläkin nyt on rahaa sen verran, että pärjättään vit... Ei saatanaako näittekö? Se rullas päävoittoon, ei antanut. Ei niin ollut pokkaa antaa päävoittoa rikkaalle. Ja jännä, kun tässä ei haluta rahaa, niin se antaa rahaa. Koska ollaan oikeesti rahan tarpeessa, että markkalamaan niin kautta yritetään saa riskillä, niin ei anna mitään. Antaa vaan niinku lämmintä kättä. No, otettiin 50, eli oli tullut ainakin tuplattu meidän saldo. Siinä saatiin maitorahat. Ja sitten vielä nuo viimeiset nuo kympit tuosta. Tämä on ihan hyvä, kannattaa lukita tämä. Noin, 45, otetaan tuosta pois. Kahdella vielä 95 markkaa. Kyllä se näköjään kannattaa tuon pelikoneenkin pelaaminen välillä. No joo. Pelkää nyt yhden suukon, mekin on nähtänyt tuohon auton rassaukseen, niin päästään sitten rehveille. Antaahan se. Mutta älä sulle mitään nyt. Sori. Hei vittu mikä tunti, hei. Katohan alaspäin, kato alaspäin. Tuleeko kaksoisleuka? Ei ole kahtoksia, taitaa tulla. Joo. Meikäläinen kanssa auton, niin se ei ole pari viikkoa nyt sinä vielä, niin sitten nähdään. Päästä auton kyyttiin. Oikein auton kyyttiin. Lankata ei tarvii. Nyt meillä keipä niinku... Tästä mennään niinku suorita reittiä takaisin kotiin. Oikeestaan, ellei tarvii viinaa ostaa. Mennä kyllä on vanhoakka, niin en mä kyllä tarvii nyt. Vaikka nyt hyvää kauppaa onkin, mutta niin kallissa turha nyt, kun ei tarvii. Oi vittu, älä törmä! Onneksi tuo oli tämmönen puu, mistä voi mennä läpi, mä olisin muuten kuollut taas vaihteeksi. Joo, mutta... Tiedätte taas, mitä se tapahtuu. Ja jatkuu. Sitten lähdetään taas tuonne auton kimppuun. Valitettavasti sinne on mentävä kuin muuta vaihtoehtoa. Heivin kohdalta ollaan tavallaan umpikujaa, kun ollaan niin paljon tavallaan perseilty tavallaan. En perseilty, mutta loisittu. Nyt tässä on niinku... Sitten tämä auto jäänyt jälkeen niin paljon. Jo tiedätte. Nyt laitetaan grilli kuumaksi. Oli se grilli täällä, joo. Tämmönen perus talvipäivä. Vietetään hauskasti grillaten makkaraa ja tuossa sitten laitetaan auton muutamat osat vielä kiinni. Ei tämmöstä rentoa nyt pelailua, ei mitään vakavaa. Sitten radio vielä päälle. Ei, se akku nyt voidaan laittaa tuohon niinku kiinnikkeelle, niin mä sitten voin tuossa aloitella hommat. Siinä mä vettän nuo sähköt muihin valoihin, niin mä saan valot nuo jutut kiinni sitten tuohon, niin auto näyttää valmiimmalle. Näin. Ja katsotaanpa nyt tämä sähköjen laitto tähän. Mä oon pikkusen siirtynyt tuo. Joo, ei se mitään. Ruttua on vähän, mutta ei se haittaa. Aha. Miksi ei ottanut mitään tosta? Miksi mä en saanut sähköä laitettua sinne? Ei saatana. Miksi se nyt pukas tuo? Mihin se nyt niinku otti tuo levinnoin? Terminaaliko se nyt tunkista? Jaa. Nyt tuokin oli väärä. Mä haluaisin niinku saattaa tonne. Ei persee. Oliko se nyt tänne? Ei. Ei, miksei laita sitä tuonne? Joku mulla nyt puuttuu täältä. Kato näin vaikeeta tämä palojen laitto, sähköt nuihin. Nyt tuli frontlatik, okei hyvä. Nyt se on. Mulla näkyy nyt tuokin, mitä ikinä näet tuo liitin tuolla, koska nyt on niin mutkalla auto. Radiaattorikin on siirtynyt niinku puoli metriä. Näette, tuossa omalta reikältä reiltä on siirtynyt puoli metriä. Kiva, että nyt tänne näkee tännekin. Nyt varmaan on sitten kaikki kiinni, mitä nyt tarvittaa. Vai nämä paskat tunkeet tähän kiinni. Niin tavallaan päästään taas askel eteenpäin. Tuli kyllä vääränä päin tuo. Nyt pitäisi auroskulmatkin säätää samalla tässä, mutta ne kyllä jää nyt muuhun kerrettään, kun ne voi jätetään vaikka loppuun asti melkein, ihan kun käynnistää auto.
niinku tässä, tai kun se ei tässä auto tähän mitään niinku, niinku semmoista niinku tunnattua hirmaa, vaan semmoinen, että tällä pääsee kylälle ajamaan, tai vaikka hinata kylälle tämä. Mutta treffit, niinku, se suski pitää saada kyytiä ajaa se kylä ympäri puoliksi, että se tulee raskaaksi. Tämä auto on sitten sen jälkeen paalukamaa. Niin mä en täällä aja niinku yhtään tällä autolla niinku juurikkaa, muuta kuin se suskireissu, vaan sitten tämä auto joutuu pakottamaan niin paska tämä. Mä en tule yhtään mitä tuolla autolla tee sitten muuta. Eikö tätä nyt puhuttu jotain tärkeitä? Radiatorin fanin laittanut tuohon vielä. Ja nyt on tuo frontlightti tuo liitin myös kiinni. Okei, nyt se on sitten... Meillä on hiilos. Hiiloksen päällä istuminen ei auta kylmyyteen näköjään, se vaan nousee. Mutta joo, nyt otetaan kyrsää tuohon laitettaa. Niin sanotusti tirisemmään ritilalle kyrsät. Mitä? Miksi se nyt ei laita tähän niitä? Hääh? Miksi ei laita kyrsiä tuohon? Sehän pitäisi laittaa ne tuohon niinku... Mä laitan, niin se pitäisi niinku mennä paketista pois. Miksi ei laita paketista pois niitä? Hääh? Tätä nyt tapahtuu taas. Kyllä pitäisi hiiloksenkin riittää. Kuitenkin sitä aika paljon tuossa laitettu tuota hiiltä. Ei tämä toimi. Miksi? Entä sitten toinen trikki? Tää käytetään niinku... No nyt tämä sitten toimii, kun tältä kautta otetaan. Voi jumalauta. Miksi ei tuohon sitten auvennut äsken? En tiedä. Tälleenkin voi niinku... Jos haluaa niinku oikeasti niinku... Leikkiä pelissä köyhän, tälleen voi niinku... Tämän niinku neljä osaa laittamaan makkarapaketin. Tämä pitäisi vaikka kerralla poistaa. Pieni jälkeen niin ottaa yhden makkaran tulee niinku vaikka hellan kautta. Loput laittaa jääkaappi. Mä en tiedä menikö mä pilalle, mutta tuskin menee pilalle. Tuli sitä niinku... Mä oon niinku makkara tälleen yksitellen osaamaan kuin tuo paketti pelin mielestä. Se oli jääkaappiin menneesi ja se säilyy sinne. No nyt tämän, että se kyrsä alkaa tiristä, niin... Laittaa sitten tämä radiaattori hosee tänne kiinni vielä ainakin. Sitten saa olla tämä homma, ruvetaan syömään makkaraa sitten ansaittua. Mä vaan tänne kiinni. Tämä on vaikea, mä laittan tämän rutussa tämä paska. Mä en tiedä yhtä missä kohdassa se on sitten. Tuolla se vilahti. Taas villi kulahti siellä. Noin, sitten. Mä viimeinen on se helpoin, noin, tuo ykkösen lisäksi. Nyt on kaikki kiinni. Sitten vaan meisseli käteen. Ei täällä on valmista, näettekö? Huhhuh. Kyllä se näyttää nätille, kun se on niinku ite tehty. Makkaatko tuossa ite jauhoa ja sitä... Teemo osti multa. Alihankintana Teemo osti sitä, minä niinku ostin ite takaisin. Miettikää. Näin se kiertää. Noin, meillä kuullaan kohta kylmyytä, mitä tämän sisälle muutenkin. Hitto tämä kylmys on perissä, että tuossakin yksi juttu jäänyt auki. Mä sanon pyysin siihen yhteen videoon, että kertokaa joku jäi auki. Niin minusta ei... Mä katoin kommentteja. Minusta mä en nähnyt yhtään kommentteja, missä luki, että jäi tuo yksi auki. Joku porukka itse katsoinut sitä. Tai sitten joku trollaa tahalle, että mun auto räjähtää, kun mä lähden ajamaan. Tämä on niin yksi tuo niin juttu auki. Nyt vuotas kaikki nesteet pöydässä, mä nyt jättäisin tuolleen tuo. Tosi ihan oma moka se on, mutta... Kysyin kuitenkin apua, niin ei tullut apua. Tai en ainakaan huomannut. Mutta ei se mitään, onneksi mä nyt huomasin tuo. Tämä nimittäin tässä näin. Ja kyllä jää aikaisemminkin, niinku tavallaan... Oli jäänyt, että nyt tavallaan ei tähän moottorijaksoon liittyy millä tavalla se. Oli jäänyt aikaisemmalla kerralla laittamatta jo. Mutta joo, tämä nyt jakso alkaa olla tässä. Saatiin tehtyä mitä haluttiin, tavoitteet on täynnä ja... Saatiin jopa niinku hyvää ruokaakin kaupan päälle. Omaa tekemään makkaraa. 10% lihaa, miettikää. Loput on niinku... Verrattavissa lihaa ja jauhopaskaa. Jauhomakkaraa siis syyvän. Täällä nyt varaa on niinku 90-luvulla mitään lihaa makkaraa. Se voi olla maa aika täällä, saatana. Kaikki vaan nousee täällä. Hiilukki valmista. Okei, mutta palataan. Varmaan huomenna palataan, sitten voi tulla perjantaina välipäivä, jos tulee se simulaattori
armysimulaattori kerkii tulla. Mutta oletetaan, että se on sitten vasta lauantaina videolla, niin tulisiko nyt se ainakin 2 päivää vielä putkeen, tai Winterkarista tulisi se armeijasimulaattori. Joo, katsotaan. Joo, kiitoksia, hei hei, hyvää yötä. Ai, että kun on...